Mulle tuli semmoinen ajatus, että kun ihmiset joutuu, uskovat joutuu uskon vaelluksessaan, eli elämässään, uskon vaellus ja oma elämä, arki, juhla ja suru, ne on kaikki osa uskon vaellusta. Koko elämä on sitä uskovalle. Ja kun uskova joutuu näissä ongelmissa, elämässään ongelmiin, niin uskova, joka ei tee parannusta, ei tahdo valtaa Jumalan sanassa, eli niin kuin Jumalan sana on meille kirjoitettu ohjenuoraksi suoraan Pyhän Hengen sydämeltä, Jumalan sydämeltä, niin hän ei halua silloin tunnustaa syntejään synniksi, niin kuin Jumalan sanane meille ilmoittaa. Ja silloin Jeesus sanoo tällaiselle ihmiselle, että vastaus ongelmiisi on silmiesi edessä, mutta sinä et sitä näe, koska et usko siihen ja siksi et voi sitä löytää. Ja Jeesus puhuu Raamatusta, Jumalan sanasta. Vasta kun me uskomme siihen, niin kuin Jeesus sanoi, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle, uskokaa evankeliumia, tehkää parannus. Vasta sitten, kun me uskomme Jumalan sanan olevan totuus, jossa me pyhitymme ja elämme Jumalan sanasta, vasta sitten me voimme löytää Jumalan tahdon mukaiset vastaukset niihin ongelmiin, joihin me elämässämme joudumme. Tunnustaa synnin synniksi, niin kuin Jumalan sana sen meille synniksi ilmoittaa. Pyytää sitä anteeksi niin Jeesukselta ja lähimmäiseltämme, jos lähimmäiseltä me vastaan olemme rikkoneet. Jotta voisimme rakkauden kaksoiskäskyssä vaeltaa. Pitäen Jeesuksen käskyt ja sana, niin kuin hän evankeliumeissa meitä käskee. Ja uskoen evankeliumin ja antaen evankeliumin muuttaa elämäämme. Vasta sitten Jeesus voi auttaa meitä meidän ongelmissamme, koska haemme apumme häneltä, emme omasta viisaudestamme. Ja oma viisaus on yhtä kuin riivaajien oppi, koska se on Jumalan sanan vastainen ja silloin se on valhe, koska Jumalan sana on totuus, jossa me pyhitymme. Me olemme siis poistuneet totuudesta valheeseen ja kuuntelemme valheen henkeä totuuden hengen sijaan, joka taas on pyhä henki.